Tällä hetkellä 46 sekuntia peliaikaa jäljellä. Momentum tällä hetkellä selvästi valmentaa Toni joukkueen puolella, joka joutuu tietysti hieman riskillä nostamaan nyt peliä. Vielä on aikaa ainakin yhteen yritykseen. Huikea katko siitä kuitenkin keskialueella, joka kuuluu kasaan. Ja siitä nyt tulee käsillä pystyssä päätuomarilla. Meneekö kädet ristiin pään päälle? Ei. Sieltä tulee ainoastaan minuutit sekä vapari. 15 sekuntia peliaikaa jäljellä. Toni Rymälä maali tyyllä. Toni Kasanta on ottanut 5-12 sekuntia on kellossa aikaa jäljellä. Jäähy kostautuu välittömästi, erikoistilanne maali, huikea loppu saatu tälle salitannin ottelulle ja nyt on muutamia sekuntia enää jäljellä. Sieltä lähtee työllisen, että näin päättyy varsinainen peliaika. Se päättyy tasan numeroihin 6-5.